Okei, eli katsotaan, saadaan me Paavolan Lauri yhteys. Tämä nyt tätä vähän mielenkiintoista kanavoida tälleen. Mä en tiedä, laitaanko mä tämän johonkin yksityiseksi tai piilotetuksi johonkin ryhmiin vaan tai jotain. Mä en tiedä, mikä tämä homma nimi tässä on tai laitaanko tämä julkiseksi, mutta katsotaan nyt aluksi, mitä tämä kanavointi menee ensinnäkin, että mitä tämä tehdään sitten. Eli tuossa viime eilen tuli tietoa, että Lauri Paavola on poistunut keskuudestanne 3D:stä. Hänen fyysinen kehonsa on jättänyt ja hänen on jatkanut energiakehossa eteenpäin. Ja samalla sitten lähettelin hänelle ajatuksia, että jos tai että niinku restin biisi ja hyvät sinne ylös ja tälleen. Telepatia on se universumin yleinen kieli. Energia kiertää ja kvanttiteorian mukaankin voidaan kaksi pistettä voi olla yhteydessä etäisyyksistä riippumatta reaaliajassa. Ei tehdä sen pidempään luentoa tästä, mutta täällä on jo Lauri linjoilla, tunnen hänen energiat. Ja hän tuossa viime yönä, kun oli menossa nukkoon, niin sulkenut silmät, niin tuli semmoinen haamukäsi. Näin semmoisen utusen valkoisen käden, mikä tuli. Ja heräsin siihen. Oli menossa nukkumaan ja sitten vavahduin siihen, että okei, Lauri kävi morottaa. Kysyntä Laurilla, että oliko se hänen tapansa viesti, olitko se siinä. Lauri vastaa, että kyllä se olin minä. Meillä on ollut vahva yhteys, olemme samoja tehtäviä suorittaneet täällä. Minun aikani oli häippästä lähteä vittuun täältä planeetalta. Tehtävä oli suoritettu ja olin päättänyt tähän oman reittini, josta tulette myöhemmin ehkä sitten kuulemaan lisää eri lähteissä, mutta jätämme sen tästä nyt kertomatta. Moni tietää jo, mistä on kyse. Mutta tämä oli päätetty, että jossain vaiheessa, tietyssä vaiheessa, oikealla hetkellä poistutaan pelistä. Tunnen tässä samalla muita energioita, mitkä on tässä. Nyt tuli postienergia tuolta näköjään samalla. En tiedä kuuluuko tuohon kameralle, mutta täällä on myös muita niin kuin kosmisia energioita ja Lauri tietysti on kosminen sielu. Sieluthan ovat laajempia kuin tämä maapallon elämä esimerkiksi. Sanon, että meidän tehtävänä on kertoa ääneen, mitä me ajatellaan, ja that's it. Se on tämä kapinallisten tehtävä. Ja siihen Laurikin omalla esimerkillään mielestäni niin kannustaa ihmisiä, että puhua suoraan asioista, soittaa noihin näkeleen muille ja livenä eri tapahtumissa haastaa heitä, kysyä heitä, huutaa heille asioita. Että jos me ei haasteta näitä juttuja, niin me ollaan vaan niin kuin vellihousuja. Onko Lauri jotain viestejä nyt mun katsojille? Lauri huumeilla näytti, niin kuin, että haistakaa kaikki vittu.
pitäkää lippu korkealla. Nostakaa lippu korkealle. Ja se mitä hän sillä tarkoittaa, niin on... Muistakaa pitää se teidän sydän taajuus korkealla, koska se on tärkeää. Se on tärkeää tässä ajassa. Se ei ollut mulle helppoa. Sen takia mun aika oli poistua, mutta te tuutte jatkaa sitä hommaa joka tapauksessa. Ja älkää pitäkö sitä taakkana, koska se ei ole kenenkään yhden tehtävä, vaan te toimitte kollektiivina. Ja mun tarkoitus oli omalla esimerkillä herättää, että asiat on vaikeat ja huonosti, mutta teidän tehtävä on lähteä muuttaa sit niitä. Ja aika on kohta oikea muutoksille ja niitä ne muuttuu koko ajan joka tapauksessa. Kiitos. Kiitos. Sellainen. Siellä on kiva tommonen kapinan henki, anarkismi. Niitä niinku tarvitaan tässä maailmassa. Kaikilla on oma tehtävä ja mä oon itekin ollut sitä niinku tullut vähän himmalleen noissa, mutta ja lähtenyt enemmän siihen energian nostamiseen nyt, mistä tossakin vähän sanottiin, että nyt on se tehtävä. Peace. Kiitos kun katsoit videon.